Tervetuloa hyvät katselijat tänne TV1:n kuntoasemalle. Me puhumme jälleen tänään teidän seurassanne hyvästä kunnosta ja liikunnasta, eli sanalla sanoen fitneksestä. Ja tämä fitness-timo, mitä sinä niin kovasti mainostat, niin sehän on tämmöinen sateenvarjokäsite. Sehän on ikään kuin iso asia, jonka alle voi ripustaa liikuntaa, lifestylea, vaatteita, ruokavaliota, mukavia ihmisiä. Näinhän me teemme. Meillä on täällä studiolla tänään fitness-vieraana TV1:n suositusta viihdeohjelmasarjasta Pellit auki tuttu juontaja Kata Kärkkäinen. Ja yhdessä hänen kanssaan me selvitämme, mitä fitness Katalle merkitsee ja miksi se nimenomaan hänelle on kunnon sana. Niin, nyt kun meillä on tämmöinen kunnon malli, niin jatka vaan Kata. Päästään niin kuin asiaan, eli tähän varsinaiseen fitness-harjoitteluun. Puhutaan tänään vähän vatsalihastreenaamista, kun meillä on malli, jolla on kunnon vatsalihakset. Katan nimittäin sun rasvaprosenttikin paljastetaan tässä myöhemmin koko kansalle, mutta tees vähän aikaa sitä, niin selitetään tätä kaarta. Toisteista voit vetää vaikka pikkasen enemmän, ihan tohon asti kasaan, sit rauhallisesti alas. Suora vatsalihashan kiinnittyy tänne kylkiluihin ja tälle välille. Ja nyt kun hän tekee näin, niin se menee kasaan, sit venytä auki, se dynaamisesti aukeaa. Ja tässä on semmoinen harjoittelu, missä hän ei voi käyttää näitä lonkan koukisteja, vaan se tulee puhtaasti vatsalihaksilla. Eli se näkee oikein tämän lihaksen työskentely. Jos haluaa pitää tässä sormen, niin se tuntuu myös. Siellä. Tavanomaisilla vatsalaudoilla harjoiteltaessa nimenomaan nuo äsken mainitut lihakset täällä tekevät usein huomattavasti enemmänkin töitä kuin mitä varsinaiset vatsalihakset, eikö totta, Jarmo? Joo, ja ongelmahan on usein se, että jos vedetään lonkan koukisteilla liikaa, niin käy niin, että saattaa sattua selkään, niin kuin esimerkiksi Katalla sattuu joissain vatsalihaksissa. Tämä on tosi hyvä tämä lauta. Joo, tällä laudalla voi venyttää ja käyttää nimenomaan vatsaa, ei lonkan koukista. Paljonko sä, Kata, treenaat vatsaa noin viikoittain? Treenaan semmoisen 3 kertaa. No se ei ole ainakaan liikaa. Onko nyt muuten, jos käsitellään muutama semmoinen myyttinen asia tässä yhteydessä, Jarmo, yleensä mahdollista, että treenaamalla paljon vatsalihaksia, nimenomaan tekemällä satoja toistoja päivässä, voi tästä vatsan alueelta saada rasvaa palamaan ja vatsalihakset esiin? Toihan mitä jenkit sanoo, spot reduction, eli esimerkiksi jos Kata treenaa vatsaa, niin tältä alueelta vähenisi samaan aikaan rasvaa. Empiirinen tutkimus on just sitä, että sitä ei voi tapahtua. Eli rasvahan lähtee perinnöllisellä koodilla, joka on jokaisella meillä oman salainen. Ja se lähtee esimerkiksi usein naisilta niin, että se lähtee viimeiseksi täältä lantiotakamusalueelta ja usein nopeammin ylävartalosta. Mutta samalla hetkellä, kun sä treenaat vatsaa, se ei lähde vatsan päältä se rasva. Eli paikallinen rasvan poltto ei onnistu. No näin väitetään tieteellisen tutkimuksen nimissä, vaikka joku Arska Schwarzenegger voi väittääkin toista. Niin, mutta ehkä hänellä on sitten sellaista tietoa, mitä kenelläkään muulla ei ole. Tai ehkä hänellä on uskoa. Usko on suuri voima. Se on tärkeä voima. Lopetetaan nyt tässä vatsalaudan päällä lojuminen ja mennään tuolle pöydän ääreen joukolle. Eihän muuten mitään lojunut siinä. Niin, mehän on piirretty tällaista fitness-profiilia meillä olleista vieraista ja sinuthan identifioitiin Playboy-tytöksi tässä 5 vuotta sitten. Oliko se 88, kun sä olit tässä lehdessä? Eli sä olit joulukuun numerossa vuonna 88 keskiaukeamalla ja kannessa ja siten täytit miesten päiväunelmia, erottisia fantasioita ympäri maailmaa. Ja se oli se sellainen aika nyt. Millainen sun julkisuuskuvasi on nyt? Mitä siihen kuuluu tällä hetkellä? Kai mä voisin tulla raitteni juontajaksi lähinnä nykyään, mutta kyllä mä teen hirveästi sitten ihan tuommoisen julkisen PR-hoitamisen menee kauheasti aikaa. Ja haluaisin kyllä näytellä, että se on mulle semmoinen, mitä mä haluaisin tulevaisuudessa tehdä. Niin, eli se on edelleenkin toiveessa on päästä todellakin tekemään jotain käsikirjoituksen pohjalta, ei pelkästään juontaa asiaohjelmaa, vaan Hollywoodiin. Onhan meidän Pellit aukeamassa käsikirjoituksen tietysti. Onko Kata sun oma käsityksesi itsestäsi fyysisesti muuttunut tuon oman julkisuusurasi aikana? No mä oon nyt ehkä parhaassa kunnossa, mitä mä oon ikinä ollut. Mä oon ollut vähän laihempikin vielä raskauden jälkeen, mä olin tosi ruipela. Mutta nyt mä oon treenannut, mä en ole ikinä niin pitänyt urheilusta. Et helmikuussa mä aloitin urheilemaan ja nyt se on tullut tavallaan, ei nyt pakko mieltä, mutta semmoinen tarve, että mulla on joka viikko tehtävä. Ja kyllä mä sanon, että mä oon parhaassa kunnossa, mitä mä oon ikinä ollut. Sehän on hirveän lohduttavaa ja ylentävää varmaan monille nuorille äideille ja vanhemmille äideille kuulla näin, että nainen sanoo, että nyt mä oon paras kunnossa mitä koskaan. Sä oot ollut, tai sulla on ollut oikein semmoinen aitiopaikka. Olet ollut mahtavalla foorumilla tavallaan mallintamassa naista. Sä oot ollut yhdenlainen ihanen nainen
koska sinut on valittu tehtävän. Playboyhin ei valita kuin ihanen naisia. Se on kova fakta. Ei ehkä mikään klassinen kaunotar, mutta... Niin, mutta persoonallinen nainen, seksikäs nainen. Millainen sun oma naisihanne on? Millainen nainen sun mielestä on fyysisesti mitaten kiinnostavan näköinen? Semmoinen Siro Gaselli-tyyppi. Niin kuin sinä itse. Älkää vaan kuvatko mun jalkoja. Ei, mä toivoisin, että mulla olisi 5 senttiä lisää pituutta ja noissa jaloissa. Mä olisin mielettömät pitkät hoikat säädet. Mä voisin istua niin kuin Sharon Stone sinne Basic Instinctissa, laittaa jalat ristiin. Ja... Eli semmoinen naisellinen, pitkäraajainen, persoonallinen, tumma, tukkanen, ei hirveästi vaaleet. Marilyn Monroe oli ainoa vaaleen nainen, joka mun mielestä on todella upea. Entäs mies? Ei mikään Tom Cruise-tyyppinen kiiltokuvatyyppi, vaan lähinnä ehkä Paul Newman nuorena siinä oli jotain. Sä melkein kuin Timo. Sillä lailla Jarmo Freeman. Tuossa kun äsken kun puhuit noista lyhyistä jaloista, tuli käsitellyksi sinun oma käsityksesi omista heikkouksistasi. Mitkä ovat vahvat puolet sinulla fyysisesti? Tämä pitkä kaula on ihan ok. Sitten mulla on aika pitkä selkä ja mitähän fyysisesti voi olla. Monet sanoo, että silmät, mutta ne on feikkiä, eli en mä tiedä. Ei oikeastaan kaula ja selkä ehkä. Harva tietää, että Kato Kärkkäinen on itse asiassa entinen huippu-urheilija, peräti Suomen mestari. Joo, no se on ihan pitää paikkansa kyllä. Mä en ole keilannut moneen vuoteen. Mä lopetin tuossa, kun mä lähdin vaihto-oppilaaksi vuonna, oliko se 86. Eli 15-vuotiaan mä voitin tyttöjen SM:n, nuorten tyttöjen. Mä olin 15 ja se oli alle 18-vuotiaiden sarja. Mutta keilailuhan ei ilmeisesti ole mikään erikoinen fitnesslaji. Ei. Vaatiko se mitään kuntoa? No kyllä mä oon keilannut sellaisia maratonskapoilla öisin. Joskus keilattiin niin kuin 24 sarjaa putkeen. Et se on kyllä aika rankkaa treeniä, mutta tuommoinen normaali kilpailu niin ei se ole sinänsä kovinkaan fyysisesti raskasta. Oletko kilpailu jossain muissa lajeissa liikuntamuodossa? En ole. Mä en ole ikinä kokenut, että mä olisin ollut hirveän liikunnallinen tai urheilainen. Sä oot ilmeisesti laskenut aika paljon ja... Siis laskenut mitä? Mäkeen. On joo, siis slalom on ollut tai pujottelu, niin sitä mä oon harrastanut, mutta en ole enää pitkä aikaa, että se vaatii kunnon rinteet. Kun kehittyy määrätyn tason yli, niin sit vaatii pitkiä rinteet, että ei riitä enää se, että on 45 minuuttia jonossa ja 5 minuutissa tulee alas rinteen. Niin. Ja sä uit tuota 1700 metriä 45 minuutissa ainakin. Rintaointi joo. Antamiesi tietoja, sehän on aikamoinen määrä. Kyllä mä aika vauhdilla vedän, joo. Mä en oikein osaa kroolata, siis täytyy myöntää, että mun menee aina vettä henkeen. Kyllä. Sä juonnat nyt tästä syyskuusta alkaen täällä, tai olet jo juontanut monta kertaa suosittua TV1:n viihdeohjelmasarjaa Pellit auki. Valmistauduitko jotenkin kesän aikana fyysisesti tähän koitokseen? En mä ehtinyt valmistautua, mä sain tietää ihan vasta kolmisen viikkoa ennen kuin ohjelma alkoi, että mua pyydettiin siihen, että mä en ehtinyt kyllä valmistautua, mutta kyllä mä olin silloin Jenkeissä ja siellä mä kävin kanssa salilla ja treenasin ja siellä oli ihan uskomattomia saleja, huhhuh. No ne on aika uskomattomia. Onko jo tarkistettu se, kumpi on kovemmassa kunnossa, Mape Veijalainen vai sinä? Minä tietysti. Ei ole tarkistettu kyllä. Viittasit kuntosaliharjoitteluun ja tiedän, että treenaat salilla. Kerro vähän ohjelmasta. Minkälaisilla sarjapituuksilla, minkä tyyppisellä liikkeellä, mitenkä usein per viikko? No mä aloitan aerobisella treenillä, eli tätä steppi-juttu, mikä sen virallinen nimi nyt on sille. Mm. Ja sitten soutukoneella, että siinä tulee vähän yläkroppaan kanssa. Ja sitten mä teen semmoisen 45 minuuttia, ihan nostelen painoja erilaisia. Pyrin enimmäkseen tekemään yläkropalle isolla painoilla ja alakropalla pienillä painoilla. Ja sitten lopuksi mä juoksen 10 minuuttia. Et juokseminen on mulle sellaista aikamoista tuskaa. Minkä sä pyrit sillä, että sä teet yläkropalle isoilla painoilla ja alakropalle pienillä painoilla? Mä saisin hirveät lihakset tänne ylös. Mm-hmm. Kun mä muistan tyypillinen suomalaisen naisen ongelma, että on hirveän pieniä siro ylhäältä ja sitten kuitenkin reisiin tulee helposti. Sitten kun on vielä lyhyet jalat, niin ei oikein viitti aika isolla painolla jalkoihin tekemään. Mä en halua lihasmassaa alakroppaa, vaan lähinnä ylös. Onko harjoittelukata sinulle tänä päivänä, niin onko se tuskallista vai nautinnollista? Se on uskomaton sekoitus molempia. Kerro tarkemmin. No mulla ei ole sellaista motivaatio-ongelmaa. Mä lähden ihan mielellään salille ja musta on kiva lähteä. Mutta sitten aina kun tulee se väsymyspiste, niin kyllä se on hammasta purren. Niin aika tuskallista, mutta se mielihyvä sen jälkeen on korvaa kymmenkertaisesti kyllä sen rasituksen. Mutta mä inhoin, siis mä oon suoraan sanonut, rehellisesti sanoin, niin mä inhoin sitä fyysistä rasitusta. Mutta se on semmoinen nautinnon sekainen inho, että en mä tiedä, mä en saa selittää sitä. Sanotaan, että mikään ei paranna maisemaa enemmän kuin leipä ja viini. Mennään nyt näihin nautintoihin ja orallisiin sellaisiin. Eli puhutaan vähän ruuasta. Kerropa paheista noin fitness-mielessä. Karkki ja tupakka.
karkki ja tupakka. Mm. Rehellisesti sanoin karkki ja tupakka. Mm. Näytät noin hyvältä. Syö karkkia ja polttaa tupakka. Ei mitään ongelmia. Siis mussutat karkki. Joo, siis se on semmoinen, että mä en pääse ikinä eroon. Et mä voisin syödä siis kevyesti kilon päivässä varmaan. Jos mä vaan saisin, että mä en ajattelisi painoa, niin mä söisin koko päivän karkkia. Mä oon rajoittanut silleen, että mä pyrin semmoiseen 50 grammaa päivässä. 100 grammaa menee sitten välillä, joskus menee enemmänkin. Mutta iltaisin se on mulle rentoutumista, mä katson telkkaria ja sitten mä syön karkkeja. Kaikki vaahtokarkkeja ja kaikkea. Mutta sä kuitenkin punnitset näitä siellä. Suklaa on tietysti mun suurin himo, mutta mä pyrin olemaan eros suklaasta, kun se on kaikkein pahinta. Visio, visio. Olen nähnyt Katajan vaahtokylvyssä syömässä vaahtokarkkeja. Se on musta biisin aihe. Kata, ihan vakavasti puhuen, niin kuuleman mukaan olet myös kärsinyt syömishäiriöistä. Vieläkö nuo oireyhtymät vaivaa? Ei, siis mä oon sitä mieltä, että ihminen, joka on kärsinyt anoreksiasta tai bulimiasta, ei ikinä totaalisesti parane siitä tai silleen, että se aina säilyy jossain tuolla mielen pohjalla. Mutta mä olin vaihto-oppilaan Jenkeissä vuoden, mä olin 16 silloin ja lihoin siellä semmoisen 13 kiloa. Eli painoin semmoisen 3-14 kiloa enemmän kuin nyt. Ja sieltä mä tulin takaisin, niin mä en kyllä löytänyt sille mitään tällaista psykologista selitystä, että mun äiti tytär suhteessa oli jotain vikaa, vaan mun mielestä se oli ihan sitä, että mä koin hirveän rasittavaksi, että mä olin lihonut niin paljon ja mä enemmänkin pyrin oksentelemaan tietoisesti, että se ei ikinä päässyt kehittymään kovin pitkälle, koska mun oli vaikea oksentaa niitä ruokia, mutta onnistuin siinä sen verran kuitenkin, että sain niinku henkisesti itteni aika sekaisen tilaan ja tämmöistä just, että availee kaapin ovia ja haistelee ruokia ja sellaista. Ja mulla on edelleen ruoan kanssa semmoinen aika erikoinen suhde. Et mä syön ihan normaalisti ja mä en oksentanut moniin vuosiin enää ruokia, mutta se muistuu joka kerta mieleen yleensä, kun on ruoan kanssa tekemisissä. Mennään seuraavaan tärkeäseen aihealueeseen. Ajateltiin nimittäin puhua sun kanssa naiseudesta ja sullahan on ollut tämä erinomainen koelaboratorio itsessäsi. Eli olet myös äidin roolissa. Sulla on 2-vuotias Kasimir-poika. Ja samaan aikaan kerrot kuitenkin, että olet nyt parhassa kunnossa, mitä olet koskaan ollut. Mitenkä raskaus muutti sun omaa fyysistä minäkuvaa, body imagea? No mulle ei tullut ylipaino raskana, kun mä tulin semmoinen 10 kiloa, mikä on aika normaali hoikalle ihmisellä. Ja se lähti pois ihan saman tien, kun Kasimir oli syntynyt, niin imettämisen jälkeen, niin mä itse asiassa laihduin, painoin 47 kiloa, kun mä lopetin imettämisen. Et ainoa, mihin sen negatiivisesti vaikutti, niin on ehkä rinnat. Et mulle ei vatsa jäänyt siitä mitään. Eikä näytä pahalta. Sä et tiedä, mitä toppauksia mulla on. Mutta se oli ainoa, että mulle ei tullut pahvin mitään raskausarpia eikä muuta. Et ei mitään katastrofaalista. Katsoppasi, Jarmo, minkä näköinen inkvisiitioväline tässä minulla on kädessäni. Ota se käteesi ja tee, mitä sinun on tehtävä. Ota mittari ja käy. Tämä ei satu varmaan. Tämä ei satu. Nimittäin trendihän on se, että fitnessvieralta mitataan rasvaprosentti. No niin, onko tämä kaikilla vierailla ollut? Katsotaan nyt, kuinka moni uskaltaa sen. Se on niin kuin lälläri ja tosi ihmisen raja, katsos tässä. No niin. Aloitetaan tästä hauiksen ihopoimusta. Noin. Kiva vähän käännellä. Täällä on muuten yleensä naisilla kaikista eniten, mutta sulla on tämäkin aika hoikka tämä triceps, eli ojentajapoima. Mulla on entää lihakset aika heikot, mä oon yrittänyt tähän treenaan. Niin. Mutta muista, että spot reduction ei se vähennä sieltä. Uh-huh. Tuossa on suoliluuharju. Kauheampi joku venyttelee mun nahkaa. Mutta aika kireä se on. Sitä pyötäröä kelpaa näyttää, kun ajattelee, että nainen on synnyttänyt ihan siis todellakin. Sitten toisinpäin. Tämähän on nimittäin sillä tavalla, että noin. Ja vilkastais vähän tuosta meidän taulukkoa. Eli nyt kun katsotaan tuosta, niin mä pääsen sellaiseen summaan sun kanssa kuin 22 milliä. Sun ikäluokassa naisilla me päästään niin alas kuin 16%. Aha, eli se on ihan hyvä. Eli sehän on siis huippu-urheilijan arvo. Nyt täytyy oikeastaan siis melkein nostaa varoittava sormi, että päinvastoin sun pitää nyt olla tarkka. Eli syödä hiilihydraatteja tarpeeksi, kun sä treenaat. Joo. Ettei se laske liikaa, koska sulle saattaa käydä niin, että kuukautisrytmi esimerkiksi rupeaa häiriytymään sen takia, että naisilla se ei saa mennä liian alas. Se on tuolla 15-17% semmoinen aika kriittinen alue jo, missä usein sit saattaa heittää jo estrogeeniaineen vain. Jos mä saan lupaa syödä lisää karkkia. Pikkasen saat syödä, vaahtokarkkia. Kata karkkia, niin kiitos kun tulit. Kiitoksia. Oikein hyviä syksyjä ja hyviä juontokeikkoja. Kiitos samoin.